No niin, arvoisat sujuvan hallinnon ystävät. Tervetuloa ja tällä kertaa näin videon välityksellä Luvat ja kärkihankkeen seminaariin. Veikkaanpa, että siellä Marinassa on tällä hetkellä kattava joukko digilaista julkisten palveluiden tekijöitä ja edelläkävijöitä koolla. Ja varmaan se ensimmäinen hyvä kysymys on se, että miksi olemme koolla? Mitä olemme täällä edistämässä? Ja tietysti montaa hyvää sujuvaa hallinnon päämäärää. Lähtökohtia löytyy erityisesti työnsä päättäneen Juha Sipilän hallituksen ohjelmassa, jossa erityisesti tämmöinen digitaalinen julkinen hallinto, sen uudistaminen nähtiin tällaisena yhtenä kärkihankekokonaisuutena. Ja siinä on tehty paljon töitä viimeisen kuluneen 4 vuoden aikana. Ja monella tapaa tietysti ollaan asiassa, missä Suomi on jo nyt tänä päivänä edelläkävijä. Suomalainen julkinen hallinto, ja varsinkin jos katsotaan tällaisessa kansainvälisessä, eurooppalaisessa EU:n tai OECD:n tai WEFin tai YK:nkin arvioissa, niin se sellainen suomalainen julkinen hallinto ja sen myöskin tällainen digitalisaatio on kuitenkin varsin edistynyttä. Et sitä kautta olemme myönteisessä lähtökohdassa, ja toisaalta tämmöisiä suomalaisia laajempia vahvuuksia on kuitenkin siis se, että meillä on ei ainoastaan hallinto, vaan myöskin meidän kansalaiset ja yritykset, siis meidän asiakkaamme, ovat varsin kykeneviä tällaisiin sähköisiin palveluihin. Ja varmasti myöskin ne odotukset sitten tuolla asiakaskunnassa, yksilöiden ja yritysten tasolla ovat entistäkin korkeammalla. Mutta voisi sanoa, että tämmöinen lähtökohta on varsin hyvä ja olemme tietenkin ylpeitä siitä, että tämä peruslähtökohta palvella sähköisesti Suomessa julkisena hallintona niin valtiolla kuin kunnissa kuin muilla toimijoilla on ollut kuitenkin kohtalaisenkin edistynyttä. Mutta missään nimessä tämä ei riitä. Että sellainen tietty tyytyminen tähän nykyiseen puolivillaiseenkin olotilaan ei ole se tapa, millä asioita viedään eteenpäin. Koska jos ollaan hiemankin kriittisemmin tarkastelemassa näitä meidän sähköisiä palvelujärjestelmiä, niin ne ovat kuitenkin hyvin pitkälti hallinnoilla kohtaisia. Meillä on jokaisella hallinnonalalla ja tyypillisesti jokaisella virastolla tai muulla julkisella toimijalla oma sähköinen alustansa ja toimintamallinsa, joka aika monesti kuitenkin muistuttaa ja rakentuu sen kyseisen yksittäisen hallinnollisen toimijan prosesseista ja toimintatavoista lähtien. Ja taas jos asiaa tarkastellaan ihan toisesta lähtökulmasta, joka on kuitenkin se kaikista tärkein, eli sen asiakkaan näkökulmasta, oli se sitten kansalainen eri vaiheissaan elämänkaartaan tai yritysasiakas, niin tämä sähköistyminen näyttää aika paljon kankeammalta. On erityyppisiä sähköisiä putkia, joiden kanssa pitää kyetä asioimaan, ja monta kertaa se asiointi kuitenkin ei muodosta mitään sellaista välttämättä erityisen sujuvaa kokonaisuutta. Ja juuri tähän haasteeseen, että otetaan se todellinen hallinnon digiloikka, on nyt tartuttu tällä luvat ja valvontahankkeella, eli pyritään luomaan semmoisia mahdollisimman asiakaslähtöisiä, saumattomia palvelukokonaisuuksia, joilla aidosti kyetään luomaan sitä sellaista palvelukokemusta ja lisäarvoa ja asiakastyytyväisyyttä, jota aidosti voidaan tässä vaiheessa ja nykyaikana odottaa tällaisilta moderneilta sähköisiltä järjestelmiltä. Ja kysymys ei varmastikaan ole se, että ikään kuin teknologia olisi tässä haasteena. Toimivat tekniset ratkaisut on olemassa, mutta tietysti, että me kykenemme yhdessä suunnittelemaan hallinnonalat yhteen sovittaen tällaisia uusia palvelualustoja, ei ole aina helppoa, ja juurikin tämän luvat ja valvontahankkeen sellainen peruslähtökohta on ollut koota ensinnäkin 5 keskeistä ministeriötä yhteen, työ- ja elinkeinoministeriö, ympäristöministeriö, sosiaali- ja terveysministeriö, maa- ja metsätalous- ja sisäministeriö, eli varsin kattava, voisi sanoa, hallinnolla kokonaisuus, näiden keskeiset virastot, TUKES, AVI, Valvira, ELY ja pelastustoimi muun muassa, ja totta kai ihan yhtä tärkeässä roolissa kunnat ja kaupungit. Ja tällä, voisi sanoa, varsin kattavalla kokonaisuudella nyt on rakennettu tällaista digitaalista palvelualustaa, jossa aidosti lähdetään siihen, että data liikkuu tehokkaasti eri palveluprosessien väleillä, ja toisaalta hallinnon alojen väliset raja-aidat eivät näyttäydy asiakkaalle, vaan sellainen kattava palvelu, kyky ja kokonaisuus, digitaalinen yhden luukun periaate saadaan aidosti ja todellisesti toteutumaan, joka on juurikin sen seuraavan vaiheen digitaalisen loikan peruslähtökohta. Koska jos emme kykene tätä laajasti valtion ja julkisia hallintoon aikaansaamaan, olemme varmaan tilanteessa, jossa aidosti se suomalainen tietynasteinen edelläkävijyys
näissä asioissa hyvin nopeasti jää taakse, ja varmasti erityisesti meidän asiakkaat, ihan kansalaiset tai yritykset, aidosti voivat edellyttää meiltä selvästi nykyistä enemmän. Ja toisaalta ollaan tehty paljon töitä tässä meidän luvat- ja valvontakärkihankkeessa, ja aidosti ollaan myöskin siinä tilanteessa, nyt voisi sanoa reippaan 3 vuoden ponnistelun jälkeen, että meillä on ensimmäiset tällaiset palvelualustat ja konseptit jo nyt saatettu käyttöön. Eli varmasti tämänkin päivän tilaisuuden erityinen teema ja meidän yhteinen katse pitää olla juuri siis se, että miten me viemme nyt tämän yhdessä kehitetyn palvelualustan mahdollisimman tehokkaasti ja monipuolisesti käyttöön. Koska ilman sellaista vahvaa sitoutumista kaikilta näiltä julkisilta toimijoilta, niin ministeriö, virasto, kaupunkikuntatasolla, jos me tähän yhdessä kykenee, niin tietyllä tapaa tämä ponnistus, mikä luvat- ja valvontahankkeessa on tehty, ei saa aikaiseksi tästä tulosta, mitä meiltä aidosti odotetaan. Mutta olemme juuri siis siinä tilanteessa, että nyt rakennamme tätä palvelukyvykkyyttä ylös, ja itse ainakin olen hyvin varma, että tämä on teema, joka tulee jatkumaan myöskin uuden hetken kuluttua käynnistyvän hallituksenkin toimesta. Tämä tuo juuri sitä hallinnon tehokkuutta, nykyaikaista palvelukokemusta Suomea laajemmin, jota aidosti olen vakuuttunut, myöskin tuleva hallitus tulee meiltä kaikilta odottamaan. Ja nyt varmasti semmoinen erityinen tavoite tälle päivälle on juurikin käyttää tämä tilaisuus siihen varmistamaan, että meillä on yhteinen tahtotila viedä luvat- ja valvontahankkeen digitaaliset ratkaisut nyt aidosti sinne käytännön työhön ja varmistaa, että ne todelliset päämäärät, mitä olemme täällä asettaneet, saadaan toteutumaan. Eli näillä muutamilla sanoilla vielä kerran lämpimästi tervetuloa myöskin tältä videovälityksellä ja toivotan teille kaikille erittäin keskustelevaa, eteenpäin vievää ja konkretisoivaa päivää. Kiitoksia.